Kiitoksia ja kiitoksia kaikille teille kuulijoille ja myöskin siellä linjojen päässä. Tämä on tärkeä tilaisuus ja hienoa, että tämä saatiin järjestettyä. Mun nimi on Anna Virolainen-Hynnä. Mä oon Suomen biokaasuyhdistyksen toiminnanjohtaja. Suomen biokaasuyhdistyshän edustaa erikokoisia pieniä ja suuria toimijoita biokaasusektorilla. Eli ollaan sikäli monipuolinen toimija. Biokaasua on tuotettu Suomessa jo vuosikymmeniä, erityisesti jätevedenpuhdistamoiden yhteydessä, mutta siitä huolimatta biokaasun tuotantomäärät on tosi pieniä. Ja ala on ikään kuin odottanut sitä omaa läpimurtoaan. Ja nyt sitten viime vuosina biokaasu on alkanut kiinnostamaan entistä enemmän eri toimijoita. Ja syythän siihen on ihan yksinkertaisesti se, että biokaasu tarjoaa paljon tällaisia win-win-ratkaisuja, mutta ylipäätänsä biokaasu on tämmöinen kansallinen ja jopa paikallinen ratkaisu vastata näihin globaaleihin megatrendeihin ja ympäristökriiseihin, joita on esimerkiksi tietenkin ilmastonmuutos, luonnonvarojen tehokas hyödyntäminen ja myöskin muuttuva ruoantuotanto. Ja tässä on listattuna näitä eri tekijöitä, eli kaiken kaikkiaan biokaasussa on paljon järkeä. Tällä hetkellä Suomessa on noin 7000 kaasuautoa. Ja kasvukäyrät on ollut huimia, mutta luku on toki vielä tosi maltillinen. Kaasuautoja voisi olla Suomessa enemmänkin. Tässä on esitetty lukuja, mitä on annettu ILMO 45-raportissa. Eli noin 130 000 henkilökaasuautoa ja 6 000 raskasta kaasuautoa voisi olla vuonna 2030. Ja tämä on myöskin biokaasuyhdistyksen mielestä kyllä realistista, jos tarkastellaan kysyntää ja sitten tarkastellaan sitä, että onko se niin kuin tuotantomäärän kasvattaminen mahdollista. Ja meidän mielestä se on mahdollista. Kansallisessa ilmasto- ja energiastrategiassahan on asetettu biokaasu tai kaasuautojen lukumääräksi 50 000. Eli siinäkin on kyllä paljon kasvattamisen varaa. Siis myöskin kun ajatellaan käyttöä, niin siis biokaasua voidaan käyttää liikennekäytössä, mutta myöskin tietenkin energiantuotantoon, sähköntuotantoon, lämmöntuotantoon. Mutta tänään mä haluan erityisesti puhua liikennekäytöstä, koska se on se potentiaali. Tämä diagrammi tässä kertoo, että mikä on nykytila biokaasun tuotannossa, 1 terawattitunti. Lisäämällä maatalouden sivuvirtojen ja jätteiden hyödyntämistä se voitaisiin suhteellisen helposti 10-kertaistaa, 10 terawattituntia, jos näin halutaan. Ja tämä on kiinni siis haluamisesta, tavoitteiden asettamisesta, mutta myöskin määrätietoisesta tekemisestä, johon me uskotaan, että tämmöinen kansallinen biokaasustrategia ja toimintaohjelma auttaisi. Ja tämä työ olisi tärkeää aloittaa mahdollisimman pian, koska nyt on meneillään paljon eri lainsäädäntöhankkeita ja tulevina vuosina, ehkä lähikuukausina aloitetaan jo uusia valmisteluita, esimerkiksi energia- ja liikenneverotuksen muutoksen osalta. Kiitos